Täällä Oulussa on taideteos, jonka taiteilijan toista taideteosta se on todennäköisesti pitänyt kädessäsi, ja niin pidän minäkin nyt. Me ollaan täällä Kaarlen väylällä Oulun kaupunginkirjaston ja kaupungin teatterin välissä. Täältä löytyy tämmönen monumentaalinen Merelle-niminen veistos, joka on pystytetty tähän merenkulun muistomerkiksi. Tän on tehnyt taiteilijaryhmä Ossi Somma, Reijo Paavilainen ja Pertti Mäkinen. Ja Pertti Mäkinen on se, kenen taideteos tästä mun nyrkistä löytyy. Samalla kun nyrkki teatraalisesti avautuu ja tää arvotus paljastuu, niin me kerron sulle, että jos tämmöiset pienet yksityiskohdat ja yhteydet niiden välillä kiinnostaa, niin kannattaa katsoa meidän City Spotting -seikkailuja. Nehän voi antaa vaikka jollekin lahjaksi. Vastaus tulee nyt tässä, eli Pertti Mäkinen on suunnitellut euron kolikon tän kansallisen puolen, jossa näkyy nämä joutsenet. Tästä kyseisestä veistoksesta kuitenkin vielä. Tähän piti ilmeisesti alun perin tulla kauppatorille, mutta tarina kertoo, että kun tämän paikkaa etsittiin, niin kaupungilla kuljetettiin semmoista suurta pahvista elementtiä, jolla sitten yritettiin mallailla tätä veistosta eri paikkoihin. Nyt jos sulla sattuu olemaan euron kolikko kädessä, niin katoppa löytyykö sieltä semmoinen pieni kirjain. Se on niin sanottu rahamestarin leima ja se tulee rahapajan johtajan sukunimen ensimmäisestä kirjaimesta. Bella ciao ja nähdään seuraavalla spotilla.